Mä keksin mitään järkevää sanottavaa tähän alkuun, niin mä vaan aloitan videon saman tien. No niin, morjesta vaan taas kaikille katsojille, se on just täällä näin. Kello on nyt vissiin vartti yli 12, mä nousin tossa just äsken sängystä, mä heräsin ehkä tossa 11:30 maassa suurin piirtein. Joo, videota ei oo taaskaan tullut ollenkaan oikeastaan sen takia, koska no nyt mulla on semmonen suht järkevä syy tälle. Mä olin tekemässä sitä videota silloin joskus aikaa sitten, mutta mä en ehtinyt tehdä sitä ihan valmiiksi asti, niin se sitten vähän jäi, koska mulla oli just pakkaamista puuttumista. No mä oon ollut about terralla nyt ehkä kolme tai jotain kolmisen viikkoa Rovaniemellä porukoiden luona, kun mulla on ollut työssä oppiminen. Mä en vielä silloin ottanut tietokonetta mukaan, enkä mitään tämmöstä, niin mulla ei ole silloin, mä en pystynyt tekemään videoita, koska mä haluan kuitenkin editoida näitä jonkin verran ennen kuin mä laitan näin YouTubeen. Toki mä olisin voinut jotain sellaista paskablogia tai jotain tämmöstä, että mä en edito niitä ollenkaan, mutta mä en niitä tykkää siitä, koska niin, että niin, vaikka mä teenkin paskablogia tämmöstä, missä ei ole mitään järkeä, niin mä haluan kuitenkin, että se on jotenkin editoitu. Että sit on leikattu turhat pois sun muut tämmöstä. Niin eilen tulin sitten Ouluun tuossa junalla joskus johonkin aikaan, ihan sama. Ja sen minkä takia mä tulin tänne, niin mä tulin vähän siivoilin tänne. Ja sit mä otan ton koneen tosta mukaan jouluksi ja huomenna mä lähden sitten takaisin Rovaniemelle. Ja en unohtanut tyhjentää puhelimen muistia. Siis tommoset videokeskeytykset tai tämmöistä on aina niin perseistä, koska periaatteessa, kun mä olin just niinku lopettamassa jo videota, ja koska tää mun puhelin on semmonen, että koska tää on 60 fps-materiaali, niin sen pitää prosessoida sitä videota jonkun aikaa ennen kuin sitä pystyy kattoo, niin se ei saman tien ilmoita siitä. Nytkin se ilmoitusääni tuli avatterallaan 3-2 minuuttia myöhässä sen takia, koska mä luulin, että se kuvaa vielä. Mutta sitten tuli se ilmoitusääni, mä olin silleen, no niin vittu, se oli kuvannut tasan 2 minuuttia. Että joo, nyt tästä pitää niinku selittää suurin piirtein kaikki asiat uudestaan. Mä en nyt ihan tasan tarkkaan muista, että jos jotain jää pois siitä, mitä mulla pitäisi selittää, niin mä luultavasti kirjoitan siitä tonne descriptioniin sitten, jos mä muistan sen. Mut joo, takas videoon. Eli siis joo, mä tulin Ouluun eilen. Mä otan ton koneen tosta, lähden huomenna takaisin Rovaniemelle. Mulla on nyt onneksi joululoma, että mulla on silleen aika paljon vapaata totta kai, koska loma aika paljon vapaata, mulla on pelkkää vapaata. Siis nyt voi niinku videoita tehdä aika hyvin, kun on vapaata justiinsa ja on paljon aikaa. Ja just ihan kun joulu tulee ja se on niinku ihan just tossa, kun nyt on 21. päivä. Silleen niinku hyvä aika tehdä videoita, miksi mä tekisin videoita ja tekee mieli tehdä videoita nyt, kun mä en oo hetken tossa tehnyt näitä. Mut semmonen homma, koska täällä Oulussa on paljon nopeampi netti, mitä mulla on tuolla Rovaniemellä, niin luultavasti mitään hirveitä, mitä mä nyt sanoisin, striimejä ei tule tulee nyt luultavasti 1,5 kuukauden sen takia, koska mä oon just tuolla Rovaniemellä sillä netillä, ei pysty striimaamaan yksinkertaisesti mitenkään, vaikka en oo siis kokeillut, mutta en kyllä mun mielestä lähde kyllä kokeilemaankaan, ei sitä oikeesti tulisi yhtään mitään. Ja mä kelasin, että jos mä striimaanin tänään, mutta mä en oo ihan varma, teenkö mä sitä, mä teen siitä jonkun erillisen ilmoitusvideon, että mä menen striimaan tänään jotain. Vähän hauska tuntuu sinänsä, että on 21. päivä, koska mulla ei oo yhtään niinku semmonen periaatteessa joulufiilis, että joulu on oikeesti 3 päivän päästä. Et silloin kun joulukuu tuli, niin mä olin niinku fiiliksestä, jes joulu, semmonen niinku aamukaava, kun pääsee tänne kaikkialle ja joulu tulee ja sori, mä oon herännyt tosiaan ehkä tunti sitten. Niin vähän niinku vähän on tämmönen jumissa. Ihan sama. Mä tarkistan läpäällä. Eli siis ei niinku yhtään semmonen joulufiilis. Tuntuu vähän hauskalta, että joulu on oikeesti niinku 3 päivän päästä. Ja nyt mä oikeastaan haluan kysyä teiltä, että millaiset fiilikset teillä on joulusta, ootteko te ylipäätänsä joulufiiliksiä, jos te, mitä te olette toivonut joululajaksi, jos te olette toivonut jotain erikoista, niin laittakaa ne tonne alas kommentteihin. Mä oon toivonut oikeastaan pelkästään semmoista kahvinkeitin, semmoinen kapselikeitin, kyllä tietysti, että näitä Dolce Gusto ja mitä näitä kupsaloja kaikkea tämmöisiä, mihin pistetään kapseli ja sitten pistetään kiinni ja sieltä tulee semmoinen valmis kahvi kautta kaakao, semmoinen on siellä jees. Ja sit vähän ledivaloja ja jota lahjakorttia Spotify Premiumin mä nyt sain jo 3 kuukaudeksi, mikä on aika nice. Semmosta. Mulle kuuluu sille ihan hyvää. Kaikki on ihan okei. Joulua ootellessa tässä vaikka hirveästi joulufiilistä olekaan, mutta kyllä se väkisinkin tulee tässä pikkuhiljaa.
Eli en venytä tätä videota yhtään sen enempää. Jos tykkäsit videosta, laita peukkulaisen. Jos tykkänyt videosta, laita peukkulaisen. Kerrotko, mutta se miksi et tykännyt. Somet tuolta alhaalta. Siellä on kaikki Ask.fm, Facebook. Ei ole Facebookia, Instagramia. En mä muista ihan sama jotakin siellä. Muista enää Twitchit ja semmoista. Mut joo, älä sulle video tuolle, kun on just Juuso joku aamu. Mehän seuraavat se videossa tässä varmaan lähiaikoina, lähipäivinä, koska on joulu. Se on ensi kerralla sitten Porjens. Thank you.